seconds. And if you take the one from up front, push them a little bit down. Nyt meni vaikeaksi. Se on tosta, tonne ja vedätiin kaikki vaan niinku alas. Näin. Just noin. Sitten sulla on tilaa kääntää. Käännä vaan. Voinko mä niinku kääntää näin Just noin. vaan? Just noin. Yes. Joo. Siis sä Käännä vaan kunnolla, että se kääntyy se toinen poika. Just noin. et tiedä kenen kanssa oot nyt tekemisissä. Tiedän. Sä oot kuulla. Sä et niinku edes pyytäs niinku mua kääntää näitä, jos sä tietäisit, että Ei kaikki kunnossa. Okei. toi raukka meni. Mut sen pitää mennäkin, kun se on ihan- minä. Se on just näin. Joo. Se on just näin. Ihan hyvin. Ihan sairaan. Kuinka tosi. So we marinated them with honey and chili and their own shells. To each. Nyt se raukka meni Ei, se on. puoliksi. Siinä on. Joo. Vamos, vamos. Just näin. Vamos! Vamos a la comida. Michel Cuisinier. Nice. Hienosti. Regarde. Voilà. Yeah! Yes! I so, mitä nyt? Accept it as well. Yes! Okay, nice. Look at the influence. The influence of the restaurant. You cook it and you serve it. Work, Nainen, work.